Oh, no niin näyttää olevan. Selvä. Okei. Moikka. No niin, mä sain herra hevisauspuhelun. Mistä? Avaruudesta. Jaha, no kukas siellä soitteli? Humanoidi. Vai niin? No mitäs asia sillä oli? No sillä oli sellaista asiaa vaan, kun se katteli, että ollaan täällä keikalla ja täällä on paljon porukkaa kattelemassa, niin että jos jollakin on sellainen Tesla-merkkinen auto, niin niitä ei kuulemma saa maapallolla kuntoon, jos tulee jotakin vikaa. Mikä merkkinen? Tesla! Ai ei saa kuntoon vai? Niitä ei saa maapallolla millään kuntoon, niin se sama kaveri, joka niitä autoja tekee, niin tekee avaruusraketteja, niin se vaan sanoo, että sillä raketilla voi lähettää ne avaruuden autokorjaamolle sitten kunnostettavaksi. Okei. Että semmonen yhteistyö, no. Semmoinen yhteistyöehdotus sieltä tuli. Toihan kuulostaa tosi näppärältä. On se kyllä semmonen se humanoidi, että se tietää mistä narusta vedellä. On se. Ja soittelee sulle kesken keikan. Voisit kyllä sanoa sille jatkossa, että ottaa selvää, jos meillä keikkari rupes soittelee. Ettei kesken keikkaa sun. Niin. Joo, hyvä. Tää meni varmaan perille. Mutta aika hyvä sattuma. Kyllä se